Iltaa kaikille ja luetaan tämmönen kirje, mikä mulla on tullut. Kuulitte varmaan, että mitä täällä tapahtuu. Suuret voimat täällä käy nyt toteen. Täällä just kun mä alan tekemään videota, niin kuulitte mikä pamaus se oli, niin tuolla nurkassa sähköskuutti kaatui itsestään ja pamaus kuuluu. Että heti kun mä alan tekemään videoita, niin jotkut suuret voimat on läsnä tässä heti. Heti on suuret voimat läsnä tässä videolla. Pakko mennä kattoon, niin saman tien miten skuutti voi niijata itsestään, että sen, kun se on sillä jalalla, niin jalka lähtee ylös ja skuutti kaatuu niin, että pamahtaa. Mä ihmettelin, että mikä täällä suuret voimat täällä nyt on. Täällä on suuret voimat nyt käsillä. Mikä täällä nyt on, kun suuret voimat? Tuli tämmönen lappu heini, jolla saa lukea videolla ja myös, jos haluat. Aha. Olen iso fani täältä Porin seudulta noin pari vuotta sitten. Lähettämään suuren paketin, joka sisälti kirjeessä teetä sekä pari piirustuskuvaa. Ivä, kyllä paketti taisi hukkua postiin, eikä ilmeisesti koskaan pääsit perille. En tiedä, en ole ainakaan muista, että olisi tullut. Nyt saa kuitenkin tilaisuuden käydä Lempäälässä, joten päätin tuoda sinulle tänään kirjeen itse. Hyvin tuli kirje perille. Mitä lahjoitettavaa en valitettavasti mukaan saanut, toivotan nyt siis onnea tupetuksen johdosta näihin kuviin ja tunnelemiin. Kiitoksia kirjeestä. Oli tullut kirje perille. Joo, kirje oli tullut perille. Kyllä, hitto kun suuret voimat, tai mitkä täällä nyt puhuttelee, kun hitto, ei ole tänään tapahtunut mitään semmoista ihmeellistä, että minä olen tässä, enkä ole tuolla koskemassa sähköskuuttiin, että se kaatuu ja pamahtaa noin ihmeellisesti. Että mä ihmettelin, että mikä tämä kauhea rysäys oli, ja skuutti on tuolla koronapelin luona, pamahtaa kyljelle itsestään. Ei voi itsestään mikään liikkua, jos ei joku sitä liikuta. Mutta kun ei täällä ole ketään muita kuin minä tässä nytte. En mä voi tästä liikuttaa täältä. Millään voimilla liikuttaa sitä. Näin. Kyllä. Näin. Ja siitä on kauan aikaa sitten, kun mä olin silloin, kun oltiin vielä siinä omakotitalossa ja mä olin yksin kotona. Sitten kun meillä oli siinä eteisessä pikkuvessa ja mä olin kattavassa telkkaria itsestäni. Itsekseni katselin telkkaria siinä ja mä olin käynyt vessassa ja laittanut oven kiinni. Ihan oven kiinni kunnolla, kahvasta oven kiinni, niin sitten yhtäkkiä kuuluu omituista ääntä ja ovi, pikkuvessan ovi avautuu itsestään selkosen selälle ja mä menen katsomaan mitä tapahtuu. Ovi avautuu itsestään auki. Menin katsomaan, että mitä tapahtuu ja mikä tää juttu on. Ja laitoin oven kiinni normaalisti. Mä en nähnyt ketään missään. Että mikä oven avasi auki, mikä voima avaa oven ihan itsestään, että mä näen, että ovi aukeaa itsestään auki. Ei se aukea, ei ole,
ovi ei voi aueta, vaikka olisi kuinka läpiveto, niin ovi ei aukee. Vaikka olisi minkälainen läpiveto, jos ovi on kunnolla kiinni, niin ovi ei aukee tai mene kiinni. Jos on läpiveto, niin se ei liiku mihinkään. Sitäkin mä oon miettinyt, että mistä se johtuu. Se oli yksi kerta se tapahtui, ja sen jälkeen ei ole tapahtunut toisen kerran. Niin hitto mä silloin kans pelästyin, nyt sama juttu kävi nyt täällä. Heti, kun mä pistän kameran pyöriin, niin kauhea pamaus kuuluu, ja skuutti nyt kähtää voimalla tuohon parkettiin. Lähetään nyt lauantain kunniaksi testaamaan lahjoituslauantai-karkkipussia, kun näin, lauantai-karkkipussia lähdetään testaamaan nyt sitten. Näin lauantain kunniaksi, tai lauantai-illan kunniaksi. Näin. Täällä on tällaisia. Täällä on näin. Sitten täällä on suklaita. Noi on hyviä. Nää sienet on kyllä hyviä kans. On hyvä karkkipussi. Kiitos lahjoittaneille vaan. Nyt saa syödä, kun on lauantai-karkkipäivä. Näin. Joo. Mikähän tää on sitten? Lähdetään testaan tämmönen Kalle Späträt. Mikä Kalle Späträt? Mikä? Kalle Späträt. Mikä tää tämmönen on? Ei sano mulle mitään. On tosi omituinen maku. Tosi omituinen maku tässä. Tää on kuin jotain vettä jois. Tässä on vettä ja mehua ja vettä. Joo, ei ole meikäläisen juoma, mutta kiitos lahjoittaneille kuitenkin. Kiitos lahjoittaneille. Mä sanoisin 3/5 tälle ja lauantai-karkkipussille. Mä sanon 5/5 ja mä otan täältä sitten. Otan kylmästä Novelle sitruuna kivennäisveden, mikä mossahtaa mukavasti jo, joka janoa sammuttaa. Novelle sitruuna, niin kuin suolaton juoma, mutta toimii silti ihan näppärästi jaron sammuttajaksi. Joo. Päivä on mennyt ihan mukavasti tässä ja... Joo, mä mietin tossa justiin, että... Jos mä saisin nyt pelattua... Jos sen sais pelattua nyt läpi, mä yritän saada sen läpi, niin sit voi vaihtaa taas peliä, että saatais ne tietyt pelit läpi. Niin pitäis päästä sitten ne, koittaa ne... No tietyt pelit pitäisi päästä läpi, ja se Far Cry 6, vai onko se 6, niin pitäisi pelata läpi. Sitten pitäisi katsoa, mun on siihen lisäosa Far Cryhin, niin siitäkin pitäisi katsoa. Ja, mutta se Far Cry pitäisi pelata läpi, ja sitten on muita semmosia. Ja sitten Resident Evil 4 loppukin pitäisi katsoa, miten mä sen lopun pääsen. Kun sekin on aika lopussa. Joo. Sitten me voitaisiin tähän vielä katsoa tähän vielä. Katsotaan tähän väliin, tähän loppuun vielä. Näitä meikäläisen näitä kalastusjuttuja. Kun meikäläisellä täällä on. Täällä olisi tämmönen lusikka, en tiedä saako tällä mitään tällä lusikalla. Tämmönen lusikka löytyisi. Sitten olisi tämmönen.
lusikka olisi siinä, tommonen lusikka on siinä, saako tällä mitään kalaa? Sitten täällä on toisenlainen lusikka. On siinä. Sitten on tällainen. Se on kai johonkin pilkkiin tarkoitettu. Sitten oli tämä lusikka, mikä tuli lahjoituksena. Sitten on vielä yksi lusikka. No hitto, kun nämä kaikki on solmussa. Tää tulee koko arsenaali. Koko arsenaali tulee täältä mukaan, kun tätä kattoo. Lusikka on tossa, mutta täällä on tämmönen tässä päällä. Ja lusi tommonen valkoinen tossa. Sitten täältä tulee, kun tulee kaikki, nämä tulee kaikki täältä. Nämä tulee kaikki täältä kerralla. Tossa on tommonen, tossa on tollanen ja sitten on tää yksi, niin nämä kaikki on täällä nyt solmussa täällä tällä. Ne roikkuu kaikki täällä kerralla tälläin. Sitten on tää pieni. Sitten on nämä sisut. Sitten on nämä sisut, mitä sisuja näitä tällaisia. Joo, semmosia kalajuttuja. En tiedä saako näillä sitten mitään. Tätäkin voisi koittaa, tällaistakin voisi koittaa jossakin. Sellaista. Täytyy käydä sitä koittaa semmosessa paikassa, missä ei ole sitä ranta niin kuin sitä. Ja sitten mulla on tämmönenkin täällä vielä. Tää tulee perukkeeseen. Tän voi laittaa siihen perukkeeseen. Sitten tässä perukkeessa on pitkä siima. Ja sitten tässä päässä on tämmönen. Tälläkin voi saada kalaa, tällä näin. Missä on toi koukku, niin tätäkin voisi koittaa heittää. Semmoset meikäläisen kuvakkeet on nyt tässä näin, niin kato. Joo, ei tässä mitään, kaikki on 5/5 ja katsotaan sitten sitä kalailua paremmin sitten, kunnollaista kalailua sitten kunnolla tässä, että kyllä me vielä kunnolla sinne kalaileen mennään ja tommosta, niin mä laittelen tästä ajattelin katsoa tästä nyt justiin saman tien tästä. Noin, ja sitten tästä tämän lataukseen. Mä en voisi laittaa lataukseen, niin se olisi voinut laittaa jo aikaisemminkin lataukseen, mutta nyt se laitetaan lataukseen toi. Noin. Mut joo, tämmöstä tähän iltaan, ei tässä mitään kummempaa, niin katsotaan sitten iltaa sitten paremmin. Ja tosta mä otan ton yhden elokuvan, ja tää on Narnian elokuva. Nää Narniatkin on ihan ok, elokuvat nämä näin sitten, ja sellaista, mut ei mitään, katsellaan sitten jos tän pääsis läpi, niin se olisi ihan jees päästä tämä läpi. Mut joo, semmosta. Mut katsotaan sitten tässä näin, niin ei muuta kuin tsemppiä kaikille ja oikein mukavaa lauantai-iltapäivän jatkoa kaikille. Ei muuta kuin tsemppiä kaikille näihin kuviin ja tunnelmiin. Jos sä näkee, niin...